Siis mä en oo ikinä nähnyt näin söpöä pilatestilaa. Okei, nyt lähdetään selvittämään, onko Donna Forte Helsingin monipuolisen naisten kuntosali. Minä ja mun ihana ystävä Janette lähdettiin eka testaa salin laitteet yläkroppatreenillä. Mä rakastan näitä valkoisia seiniä ja sit nää laitteet on jotenkin niin söpöt. Onpa jotenkin smoothie taas. Tää kuntosali sijaitsee Yrjönkadulla eli ihan foorumin takana ja vinkkinä multa kannattaa hyödyntää heidän ilmainen kokeilukerta. Tältä salilta löytyy kaikki tarvittava ja sitten muutama ekstra juttu, mitä kaikki kuntosalit ei välttämättä tarjoa. Löytyy muun muassa nämä Kinesis-laitteet, sitten tällainen hengailutila, missä on myös jääkaappi, voi ottaa vaikka snacksit sinne. Ja mikä sen parempaa kuin tällainen ihana pilates- ja joogaluola. Sitten päästiin testaamaan biohealth-hoitoja, joilla on erilaisia terveyshyötyjä, esim. Unenlaadun parantaminen, kollageenimäärän kasvattaminen ja vaikka mitä muuta. Mikä fiilis tälleen treenin jälkeen? Siis arvosanana rehellisesti ihan 5/5. Sama. Parasta ehkä se, että tää ei ole semmonen, että mä käyn nopeasti vetää treenin, sit mä lähden himaan, että voi käydä suihkussa siellä. Tää on koko paketti. Kiitos ihan super paljon, jos jaksoit katsoa tänne loppuun asti. Kommentoi tonne alas, että tulisit sä testaa tätä salia. Moi moi!